Tällä kertaa aihe onkin vähän erilainen, ei ole eskortin rakennusta eikä kokkailua. Mä kerron teille tässä videossa yhteistyöstä, joka on myöskin vähän spesiaali. Elikkä mulla alkaa yhteistyö kauhajokelaisen loukko.com-nimisen yrityksen kanssa. Ja mä oon nyt sinne menossa. Meillä alkaa niin sanottu markkinointiyhteistyö, eli mä tuun tällä kanavalla ja muissakin sosiaalisen median kanavissa esitteleen erilaisia kulkupelejä. Ja myöskin noissa rallycrossin kisoissa varikolla tullaan näkeen erilaista kalustoa. Ja nyt mennään katsoa vähän, minkälainen laite on Kanamin uusi mönkijä. Morjesta! Moro moro! Kuka oot ja mikä on homman nimi? Homman nimi, eli toimin kauppiaana Kauhajoella Hietilokko Oyssä ja loukko.comihan on se meidän markkinointinimi. Ja homman nimi on se, että Haapamäki näytti tulevan tälle kaupoolle ja yhteistyösopimusta hieroa. Semmosta tässä nyt on hierottu juu ja tämähän lähti hienosti liikkeelle, kun mä koitin omaa mönkiä ja kelkkaani kaupitella ja otin suhun sitten yhteyttä ja ruvettiin tätä yhteistyötä siinä mietiskelemään ja löydettiin hieno sävel siihen. Tämä luo mun mielestäni erittäin hienoja ulottuvuuksia meille molemmille, kun päästään esittelemään kunnon vehkeitä ja saadaan sosiaaliseen mediaan erilaista sisältöä. Niin tässä olisi nyt ilmeisesti sitten ensimmäinen uhri, mitä ruvetaan kuvaa ja katsotaan, mikä vehje. Ja tämä on ilmeisesti vähän niin kuin parasta, mitä löytyy Kanamilta. No joo, näinhän sellaista juttua tässä ollaan tosiaan pyöritelty ja moottoriurheilu miehenä itsekin ja ollaan niin kuin vahvasti motosportissa mukana ja seurattu sitten myös sunkin kanavia ja todettu, että no tuon miehen kanssa pitää yhteistyötä ruveta jollain tapaa tekemään ja sitten löydettiin hyvä sävel tähän tosiaan, että tehdään tuoteesittelyjä ja vähän erilaisesti yhteistyötä. Ja ensimmäisenä tuotteena tuli tähän sitten että valitaan Kanamin Outlanderi tonninen Maxi XTP, joka on niin kuin malliston lippulaiva peli, että tässä on vakiona huippuominaisuudet, tehokas moottori ja traktorilaite, voit ajaa sitten autokortilla 80 kulkeva versio, apsijarrut ja niin edelleen. Ja sittenhän tähän on tietenkin tulos iso kasa lisävarusteita, mistä sitten myöhemmin lisää. Mun on mönkijä kokemukseni aika pieni, mulla on semmoinen Polaris ollut, minkä mä tänne teille toinkin ja on vissiin kyllä aika lailla eri planeetalta tämmönen laite, että massaa ja koko on enemmän, mutta on tehoakin ja varusteita, että on kyllä hieno päästä niin kuin näkemään, mikä se tämmöisen vehkeen ero on. Että. Juu, kyllä vehkeissä on tosiaan isoja eroja ja kaikilla kunnioituksella sitä vanhaakin merkkiä kohtaa ja juttua, että tekniikka on kehittynyt ja kehittyy entisestään ja tässä on niin kuin mönkkärialasta viimeisintä kehitystä ja ominaisuutta tässä laitteessa kyllä riittävästi iskareista, ohjaustehostimesta, moottoreista, kaikista jutuista lähtien. Joo, kyllä ne kehittynyt on ihan saakelisti, ei voi muuta sanoa, kun näitä kattelee, niin on se niin viimeistellyn näköistä, että kesällä me vedetään rallycrossia ja toivon mukaan yleisö on paikalla. Tämä on meidän mukana kilpailuissa ja muissakin tapahtumissa, missä mä liikun, niin me laitetaan vähän ständiä pystyyn siihen ja meikäläiseen voi ottaa yhteyttä, jos kiinnostaa mönkiä hommat ja mä ohjaan tänne sitten ja minä kerron tämmöisen aloittelijan näkemyksiä, miltä se tuntuu ja
autossa näkyy loukon mainokset totta kai ja ohjataan tänne porukkaa kaupoille. Joo. Mitäs kaikkea muuta teiltä täältä löytyy kuin mönkijää? No, meillähän on varsin monipuolinen kauppapaikka, että kolmes liikkeessä on Kivijalat, toimitaan Kauhajoella, Tervajoella ja Närpiös ja sitten verkos tietenkin loukko.comina. Ja on pienkoneliike, vapaa-ajan liike, mutta myös maatalouspuolta löytyy, että tosi laaja valikoima. PRP on meidän yksi suurin, tai on suurin päämies, josta kautta tulee Kanamin mönkkärit, Kanamin rinnakkaan istuttavat laitteet, Kanamin kolme pyöräpelit, Siidun vesijätit, Lynxin kelekat, Skiidun kelekat, kaikki varusteet, vaatteet, lisävarusteet niihin. Ja joo. Täällä on huolto myös. Meiltä löytyy huolto kaikille tuotteille, mitä me myydään, ja nyt sitten uusimpia edustuksia on tullut lisää, että KTM ja Kaskasi-merkki on tullut taloon ja perinteisesti sittenhän meillä on Husqvarnat ja Stiilit ja tällaiset edustukset. Ja tarvikepuolella merkittävä on toi Dueli-yhteistyö, että siellä on huippumerkkejä vaatteisiin, varaosiin ja tarvikkeisiin olevia asioita. Joo. Kun harrastat jotain, niin meiltä saa sen laitteen ja meiltä saa siihen kaiken paketin ja tehdään tosiaan huollot, vaihdot, varaosat, kokonaispaketti, tuo palvelua hommataan niin kuin pitkälle. Ja sitten tietenkin halutaan näkyä, niin kuin kerroin, tätä ständiä kisois, uudenlaista näkyvyyttä. Meidän oma tiimitoiminta on myös perustunut kauan jo kelkkapuolella, mönkkypuolella siihen, että tiimi on esillä, sen ympärillä vähän rakennetaan sitten ständejä, tuodaan laitteita, itseä tunnetuksia. Nyt sitten tähän sun kanssa vähän samantyyppistä keissiä, että joo, mennään eri puolelle, että mennään tuonne Rallirossiin ja siellä, että nähty, että varmaan kaveria, sulla on seuraajia paljon ja tehdään vähän osastoa sitten sinne sun kisatapahtumiin. Joo. Ja näytähän sitten kesällä sitä kautta myös ja varmaan kesällä lisää jotain yhteistyötilaisuuksiakin meillä on tulossa. Kyllä me rakennetaan tapahtumaa. Niin, tapahtumaa, jos tämä korona nyt sen sallii, että kyllä pystytään kesällä tekemään, niin varmasti tehdään kaiken näköistä. Kyllä, ja kyllä se meiltä verkossakin onnistuu sitten, jos toi vallan topisa on koko maailma, niin tehdään sitten live-lähetystä ja näytetään. Mä kattelin, että teillä on tuo vetorenkaita ja kaikki ja vesijettien perään, että toi kyllä tässä niinku hauskanpitoa luvassa on varmasti. Kyllä, varmasti on. Ei tässä nyt varmaan sitten sen kummempaa. Mä laitan vähän tähän esittelyä teidän myymälästä ja ruvetaan pistämään vehkeitä kyytiin. Mä siirryn Sastamalaan ja ruvetaan tutustumaan uuteen kalustoon. Kyllä, ei muuta. Ja oikein paljon onnea tulevahan kesähän ja kisakauteen. Kiitoksia. Ja vedetään lippu korkeaan. Kiitoksia, että lähditte mukaan. Hyvä, kiitos. Täältä loukoltahan löytyy välineet monenmoiseen moottoriurheiluun ja varusteet. Löytyy mönkijät, moottorikelkat, moottoripyöriä, motocrossi, enduro, MX-vehkeitä. Sitten on myös vähän niinku maatalouspuolta. Moottorisahoja, niiden tarvikkeita, lehtipuhaltimia, raivaussahoja. Löytyy kyllä todella kattavat valikoimat. Myös löytyy perheen pienimmille kaiken näköistä hienoa. Kattelin tuossa äsken juuri kaikkia tämmösiä KTM-vaatteita, tämmösiä aika pienen kokoisia. Monenmoista tuotetta löytyy. PRP:n tuotteet on esillä voimakkaasti, eli Kanamin mönkijät, Sea-Doo vesijetit, Ski-Doo moottorikelkat, monenlaista peliä. Tietysti mopoauto myöskin. Joko täällä oli laite valmiin? Kyllä täällä yksi laite odottaa suakin, että niin kuin tosiaan tuossa jo vähän haastateltiin, niin meiltä löytyy laitteita moneen lähtöön. On kelkkaa, mönkkäriä, telamönkkäriä, vesijettiä ja tällaista. Ja tässä on se sun uusi Kanami Outlanderi tonninen Maxi XTP APS 2021 vuosimallin laite. Että ei muuta, siitä kypärä päähän ja mies matkaa. Kiitoksia sitten oikein sydämellisesti ja vielä kun käymään opetat sen mun laittaa, niin
sehän on yksinkertaista ja helppoa. Virta päälle vain laite, kun on vapaalla, jarrupojaa ja vieriä. Käytiin sitten valitettavasti sitten puolen hidas nopea pakkiparkki, mutta suosittelen teitä nopea puolin päälle ja hanaa. Kiitoksia. Kiitos. Nähdään kesällä.